Tansania. Ollut laitoksessa viimeiset vuodet. Ja kaikki huolet tullut. Kerran kuusi yksi vitun loma. Ja sekin vitun luja. Koulutkin päin vittu, koko elämäkin päin vittu. Laitoslife ihan vittu shittii. Kaikki sun halus niitä saamaan. Pakas! Tekis meille kaikki paskoo. Vittu kuristaa vittu hengiltä, saatana. Niinku aikoinaan. Vittu 2015, 2016, 2014, 2013. Pakas! En itse ala narkkaa, koska on tieto siitä lifestylista. Luokis kun kasvaa, niin elämä ei oo helppoa. Ei todellakaan rastilla korso, kaikki malmit vittu, ei oo helppoa, ei. On nytkin vittu bensolääkitys, kaikki ihan persees vittu. On tullut broidit pöllitty, vittu 10 torni, vittu laatikoit. Vittu tehnyt rahaa kadulla, vittu 600 päiväs, vittu Jaa, koko ajan sen verran rahaa, että sata namii. Näet enoksii veneitä, ketpi noorii. Kiinnipito ilman, mitään hyvää syytä. Jos on silmät tikku, niin turhaa mitään pyytää. Ne yrittää muut saada, niille alistuu